Hello. No niin, lähdetään vähän reissuun. Yeah! No niin, iskä lähtee, hei vaan! Tohon käteen. Ja vielä toinen. Joo. Ota kunnolla pois. Ihan, no luki se siellä. Hyvä, kiitos. Tämä on viimeinen kuutus. Nähdään on Helsinki. No niin, perillä. Skål. Ei ole nähty vielä vuoria, kun oli niin pimeä, mutta aamulla. Joo. Nyt alkaa. Sopivaa sellaista vauhtia. Jouni tulee ohi sitten kun haluaa. Janne sanoo, ei riskejä, mä en tiedä tota. This part is super flow. Okay. Try to find the flow. Alright. We try to go without stop and enjoy it because it's crazy. It looks like made for biking, like a pump track, but it's Okay. like a natural. Nice. All right? Good. Let's do it. Janne, oisit kertonut! Nautitaan vaan, tää on kato! Tää on henkistä fiilistelua vaan! Oli herkkää, Jouni. Siinä oli hyvä herkkyyttä, eikä... Ja hyvä, että pyörä pelastaa. Yeah. Vähän kädet tarisempaa. Se on varmaan se kahvi. Kyllä. Siinä oli hetkiä. So, was a Great. good start? Really good. Perfect. Just enough excitement
Little bit danger, little bit speed. Vastalle koko jengi. Yeah, todella helmeilevä alamäki. 500 metriä tuntia vertikaalistamista. Mikä tuntuu? Pientä herkkaa ajoa, mutta hyvä mieli. Vähän hapottava. Kyllä tässä kun hitaasti menee ja ei ole tavoitteita, niin mun mielestä tosi hyvin menee. Oh. Se on vauhdista kiinni. Se on vaikeeta kuin yleisöäkin. Ja video. Sitä vaikeammaksi menee. Janne! Odota hiukan, saat hyvää kuvaa. Some fresh air. Tässä ollaan tultu 800 metriä alaspäin ja ylöspäin 800 metriä. 3 rengasta puhkesi tässä 10 minuutin aikana. Niitä on paikattu, muut on ollut erittäin hyvä kulki. Tässä kun on kiivennyt 800 metriä ylös, niin tuntee pyöräilleensä. Tuo menee Janne ja kaveri etujoukoissa aina katoaa tonne mäennypyn taakse ja täällä taaempana tulee hiljaa vahvasti hengitystä kuunnellen. Se on huono mennä tämmöisellä pikkupohkeella ylöspäin. Tässä kaverilla on 2-3 kerrassa pohkeet ja mulla on tullut desio hikeä ja toinen ei vielä hikoile yhtään. Kun pysähdytään, niin ne käy vielä pienellä haikella jossain mäellä ja me levätään. Siinä on se alppikunnon ero. Oikeastaan kuntoa tää ei vaadi.
Tää vaatii takapuolta. Janne, meidän kantava voima, käyttää oliivia takapuolessa. Ihan italialaista oliiviöljyä ja mäkin salaisesti tänään kokeilin sipasta sinne ja ei ainakaan hierrä näin ylämäissä. Mutta satula on kyllä, tuntuu aika inhottavalta. Tässä se Janne, menikö Janne paljon oliiviöljyä tänä aamuna? Tänään meni sellainen semikourallinen. Se on kyllä kova mies, kun luistaa hyvin ja satula toimii. Tässä Annu vetää ihan selkeätä tappavaa tahtia. Hitaasti, mutta varmasti, ja mä oon kanssa tässä samassa joukossa. Miltä Janne näyttää? Jees. Monta metriä lähdetään alas? Kyllä me aika monta lähdetään. 2273, 500 tavoitteena. Se on 1700 vielä. Niin on. No, tää meidän opas äsken sanoi, että tässä kannattaa mennä vähän hiljempaa. Viime vuonna sillä tippui pyörä tonne ja 2 tuntia se joutui etsiä pyörää. No, aika hapokkaan näköistä, ei pysty maisemia kattoo yhtään. See you later. Ei pitäisi katsoa kameraa, onko se päällä, mutta tässä voi saada hyvän ohituksen kohta. Coming! Oh. I almost get past you. Yeah! Here. Välillä voi käydä näinkin, että liian innokkaasti lähtee etsimään linjaa ja siitä kaatuu. Mutta se ei haittaa. Vauhti nousee 30, 40. Kyllä tää on mahtavaa. Jannen perässä täällä vedellä halpeilla ja kyllä, pysy reitillä. Kävyt on aika liukkaita, ei voi muuta sanoa. Vähän niinku laakeri olisi alla, mutta kun päästään jarrusta, niin se menee ihan hyvin. Tässä kun rytyttää tämmöstä 300-400 metriä alaspäin, niin kädet alkaa hapottaa ja sitten miettii, että milloin pitää lopettaa, että jaksaa enää jarruttaa, mutta onneksi täällä on puita kumminkin, jotka kumminkin pysäyttää sitä menoa aika hyvin. Ja laskeudutaan koko ajan metsää pitkin alas tuolta vuorilta ja nämä on tämmöisiä kävelypolkuja, joita me tullaan. Paljon pyöriviä kiviä, käpyjä, ei oo vastaantulijoita yhtään. Ja sitten on välillä tämmöistä leppoista lilluttelua ja täällä on laitettu liikennemerkkiä kans paikalle ja ciao! Vanhoja lehmikärrypolkuja täällä ajellaan. Oikeastaan ihan hauskaa, näkee kulttuuria, jos ois seasoni, vois ihan hyvin. Täältä tulee shortcut oikeat ohi, kyllä! Nyt menee ohi! Suomalainen tulee suurta vauhtia! Kyllä, ei oo totta! Ja Jannekin jää
jarrutus tohon ja Jannekin jäi melkein kakkoseksi, en ihan saanut kiinni. Eli nyt lähdetään taas, maasto muuttuu ja nyt on paljon enemmän semmoista irtoavaa maata täällä. Reunoista sivuluisua vähän vaan ja sitten kurveja. Taas tullaan vähän tämmöiseen rinteelle, tuossa oikealla on tippumis 50 metriä. Pitää ajaa vähän rauhallisemmin, tässä on ihan selkeä tämmönen tahti muuttunut pojilla. Aineena edessä on perheen Nisä Ruuhka vuosina lähtenyt tänne löytää lepoa. Kun katsoo tätä videoa, niin mä en tiedä miten paljon siinä lepoa on, että kädet huutaa Hoosiannaa ja tonne se taas kaukaisuuteen katoaa. Me ihmiset tosi eri tavalla suhtaudutaan lepoon ja siihen, että miten me saadaan itselle semmonen levollinen olo ja mikä vie stressin pois. Tässä on selvästi Hannulla tämmönen vähän erilainen tapa. Nyt lähdetään 3. päivää avaamaan ja kaupungin läpi kokoontumispaikalle ja sieltä sitten pikkupussilla 2000 metriä ja lähdetään laskettelemaan. Tässä täytyy ottaa tämmönen uusi reittisuunnitelma tästä. Somehow you can skip it and ride the side. It's good for warm-up. That's good, yeah. Sounds good. Yeah. Yes. Tänään on selkeästi ihan lepposempi päivä. Päästään välillä ylös ja kohta lähdetään taas laskemaan. He had a flat tire on the trailer. Oh. He had. Kyllä tässä selkeästi mieli lepää. Sorry guys. Kohta lähdetään laskemaan ja saadaan ihan huippupuuki. We built the trail. The second part is built for us because the original it was just a straight line, flat bottom. So we just designed a new trail, more flow for more fun on the bike. Yes. Suuhun. Vähän nopeutta, mutta taas. Nyt lähdetään taas nousee ylös autolle ja meillä on lisää porukkaa kyydissä. Täällä on Alppien valtiat. Katsoo eilisiä otoksia ja Manuel ja Joe. Taas mennään. Tänään on tää on kyllä ihan sika uuvuttavaa. Työntää pyörää ja samalla ajatella mihin mennään. Sitten pitäisi olla tosi pitkämät alamäkeen. Onpa kiva, mä sain Jovelta e-bike hetkeksi. Hard. The hardest part of the day was to go up by car. Yeah, I think so. So I will stop before that part, eh? Yes, just to remember you how to do it. No drift, no shortcuts. And every turn you miss or you put one feet down, it's one beer, eh? And I will be there with... I'm the last one. Okay. Hei! So guys, now from here the next section starts. The trail is easy. There are around 80 switchbacks in a row. Really nice. Please just remember no shortcuts and don't drift too much. The terrain is really soft. So
enjoy it. Yeah, ole! Bam, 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 bam. I have 78 more. See, see. Can you go a little further? Yes. Yes, I just, yes. Yeah, I know your beers. Yeah. Massimo, look at that. Tässä pitää takarengasta heittää ihan vähän. Kato vitsi! Kyllä, takarengakaan heitto ja ei mennyt jalkamaahan. Nyt tässä on kyllä semmonen takarenkaan heitto. Let me see. Alright. Siinä tullaan alas nättiä. Oh, this is one of the mostly complicated passage. Maybe you show it. I'm not sure. I can try. You can try. So you have one my felt on the camera. Yeah, nice. Oh. Sweet, Trova. Great. Ah, not bad. Great. Not bad. Not enough space. How was it? Piccobello. Piccobello fun. Piccobello, Sieltä tulee Alpinist ja Hannu ja Hyvä. pari opasta perässä. Kyllä. Quello per scendere la vita, diciamo, del trattore attraverso il prato. Sì. Alla fine del prato proprio, se lei continua sul trattore. Tässä voidaan nähdä eri tavalla, miten mennään ylös. Tossa Hannu vetelee sähköpyörällä ihan kevyesti. Ja mulla täällä jo syke nousee. Tässä on sähköpyöräetu. Kaveri voi auttaa ja tästä mennään ylämäkeen ja vitsi mennään hyvää vauhtia. Nyt mä en enää poljekaan yhtä ja Hannu vaan vetää ihan sairasta meininkiä. Taitaa meillekin pitää sähköpyörä hankkia. Ihan huippua. Miltä Hannu tuntuu? Kyllä nyt kun vetää sua, niin tuntuu ihan polkemiselta. Okei, no mä laitan vähän vauhtia itse. 1930 metriä. Tästä lähdetään tiputtaa 500. Ihan huippua. When my guide walks, I walk. Yeah, no, here everybody walk, please. Be so open. Aika jyrkät meiningit tässä. Pyörästä kiinni, pidä narusta kiinni.
No shortcuts. You good? Yes. You're alright? Yes. I said just no shortcuts and then I fled. No shortcuts! Alkaa hapottaa. Alkaako? Käsiä. Eikö se ole aika hyvä sana linjasta? I fell down. Yeah. I think I'm a bit too tired now. Yeah. I need to slow down. No niin, tästä lähtee Jannecam 1. Viimeinen ajopäivä. Lähdetään kohti vuoria. Pikkasen ollut miehet sairastuvalla. Meikäläisellä eilen täys lepopäivä, kunnon päikkärit. Iltapäivällä lisää unta. Nyt yön jälkeen ihan ok meininki. Aamulla käytiin aamukahvit vetämässä. Vähän haisteltiin fiilistä ja miehet on nyt silleen 70% iskussa ja katsotaan mihin se tästä irtoaa. Lähdetään rakentamaan päivää tästä. Mulla on kyllä 50%. 50%? No niin. – 200 metriä ollaan tultu siitä starttipaikalta ylöspäin. Porukka ihan hyvissä voimissa. Hienon näköistä ruskaa. Pikkasen tuntuu kyllä omassa voinnissa eilinen, mutta kyllä tää tästä pyörii ihan kivasti. Vähän joutuu sykkimään ylöspäin mentäessä, mutta saisi tasasta PK-kuormitusta. No niin, nyt lähdettiin vähän tuuppaamaan taas. Joo, tässä on sellainen 250 metriä vielä nousua. Sitten suoraan ylöspäin. Niin. Suoraan ylöspäin, se on hyvä ratkaisu. Nyt taas mennään kantamalla. Ei enää pitkälti huipulle. Tällaista serpentiinipolkua täällä vuoren rinteellä. Pikkuhiljaa edistytään. Talletetaan metrejä pankkiin ja kohta päästään lunastamaan niitä. Päivän nousu on tehty. 680 metriä. Jostain tuolta tultiin. Ollaan huipulla. Pieni tauko ja sitten lähdetään laskemaan alas. Täällä on ihan kohtuulliset maisemat, vois sanoa. Tuolla on Matterhorni. Sitten tuo näkyy Austan laakso. Tuolla laaksossa oltiin toissapäivän ajamassa. Näis kattoo miten pojilla menee. Jouni ja Hannu on tuolta tulossa vielä ylöspäin. Piti pienen ylimääräisen tauon tossa. Ei pidetä liian hapoilee ne alamäkiä. Sieltä painetaan ylös. Metri kerrallaan. Kohta ollaan perillä. Hyvä pojat, hyvin menee! Yes! Homma hoidettu kohta. Jouni! Me ollaan ylhäällä. Mennään lepää syömään. Tosta lähdetään ajaa.
todella mukavaa pätkää. Tällaista kumpuilevaa tasasta polkua, ei oo kiviä. Tällainen aika pitävä, vähän tällainen silttinen pohja. Hienoa rinnettä, upeat maisemat avautuu oikealle. Painetaan taas Massimon perässä. Tässä on siistiä meininkiä. Tällainen lepponen vauhti, ei mitään jäpittämistä. Nautitaan. Kroppa elää mukana mutkissa ja kaikissa joustoissa. Ups. No niin, siinä nappas. Siinä oli hyvät pannut, nappas toi poljin kiinni tuohon vastarinteeseen. Ei mitään, se saatiin videolle. No niin, sit lähdetään jatkaa. Pienet tollaset kaatumiset ei oo mitään, kun tekee vaan oikeissa paikoissa, niin ei niissä oo mitään hätää. Morjensta! Aivan kipeetä touhua. Aivan kipeetä touhua. Siinä on vähän shortcuttia. GoPro. Still alive! Hyvä hyppy siinä. Toinen perää. Jättänyttä muskat. Tässä on niinku aivot on jatkuvasti raksuttaa, että mihin suuntaan tässä pitää ajaa. Mutta tää kroppa toimii vaan perässä. Hyvä hyppy siitä puitten vierestä. Että. Todella mukava vauhdikas tänään loivapätkä. Ja leveetä. Ai ja kivoja hyppyjä. Wow! Ihaa! Oliko nättiä? Oliko nättiä? Such a nice trail.